Minulle Erkki Räsänen ja esitän Antti Ronkaista. Se on puhemies, joka lähtee kaveria jeesaamaan naisen iskussa. Istukkeepa työ tuossa. Hetkinen. Et ole sitten olevin asiakaan koko asiasta. Minulla ei ole varsinaisesti mitään koulutusta näyttämötaiteilijaksi. Mä on. Voi sanoa, että mä olen tämän porukan ainoa harrastaja. Tietysti on lapsuudesta lähti esiinnytty ja viimeiset 12 vuotta ammatiksi. No sä oot säveltänyt myös tähän näytelmään noin biisi. Minkälaista se on tehdä tämmöisen vanhaan tekstiin uusia säveliä? No, kyllähän siinä oma muotissana, jos käytetään haastavuutensa, on kun se pitää lyhyessä ajassa tehdä näihin kohtauksiin biisit, mutta loppujen lopuksi niin kyllä se aina on onnistunut ja pakkohan se. Illikaisensuus on hetki. Toivottaan paljon yleisöä ja hyviä säitä.